No niin, no eka kerran näen kirjani ja otan sen käteen. Metsän helma. Rock-orkesterin aika iskelmälliseksi seuraavaksi 35 vuodeksi. Älä jätä minua! Hienoa. Muistan kuinka ensi kerran sinua suutelin. Ja kuinka paljon... Oli hyvä keikka, hieno meininki. Ja onnea Ukolle uuden teoksensa, ensimmäisen esikoisteoksensa kanssa. Kysymys tulee nyt, esitetään seuraava kysymys. Miltä nyt tuntuu? On aamu ja takana on yksi kirja ja 2 julkkarit. Ja fiilis on väsynyt, rento ja hyvä. Ehkä kaikessa tässä on merkitystä, mitä on tehnyt ja touhunut ja elänyt.